Seuraavaksi olisi tarjolla oopperamusiikkia. Ootko oopperan ystävä? No ystävä, mutta en mikään asiantuntija. Nyt voi oppia lisää, niin kuin oppi tänään Nordic Business Forumin yleisö, kun esiintymislavalle tupsahti seminaaripäivän yllätysesiintyjä nimeltä Jonathan. Hän näyttää lähinnä sympaattiselta trullilta. Niinpä Nordic Business Forumin kuulijat eivät osanneet aavistaa mitään, vaikka tähti haahuili itsekseen messukeskuksessa. Mutta se ääni, kun se sitten kajahti lavalta, niin kyllä nuori mies sai heti yleisön jakamattoman huomion. Hän on Jonathan Antoine, ikää 19 vuotta, Britannian talenttikilpailun finaalisti 2 vuoden takaa. Ujo, aiemmin pulleaksi parjattu poika, on nyt maailmanluokan tenori ja ylpeä vantterasta vartalostaan. My personal method for dealing with, self-confidence and particularly body image is I know the problem, yes, as a skinny person. We're the opposite ends of the spectrum. Personally, I learned to not care what anyone else thinks, which is a big statement. Sain toivoa pienen näytteen lempioopperastani ja se tulee tässä. La donna è immobile, qual piuma al vento, mutata d'accento e di pensiero. Miehellä oli upea asenne. No ihan käsittämätön ääni myös. Kyllä, ehdottomasti. Eikä tämä mitään huonoäänisiä jatkossa kaatuu Mette ja sen jälkeen Teemu urheilukassa. Meiltä näkemiin. Näkemiin.